Chadam, Raaporin jakso 212. Täällähän me puhutaan vähän milloin mistäkin, eikö niin, ja ilman agendaa. Vai mitenköhän sä esittelisit meidät taas uusille kuulijoille, no, jotka näinhän tulee se, ikkunasta ovista? kyllä, näinhän se pitää, että me tartutaan siihen, mihin muut ei tartu. Me mennään sinne, minne muut ei uskalla mennä. No, vähän näin, joo, ja tosiaan niin joku joskus sanoi, että jotkut on ollut sitä mieltä, että me puhutaan vähän diipadaapaa, ja sitten toiset taas sitä mieltä, että sopivasti huumoria ja faktaa, ja oli se sitten työnantaja tai maailmanpolitiikka tai jotain siltä väliltä, mutta talouteen jollain tavalla liittyen kuitenkin, ja sijoittamiseen ja säästämiseen, että tässähän tämä. Juuri niin, että talous, sijoittaminen ja säästäminen, se pitää olla mielenkiintoista, pitää olla fantsuu. Ei sitä pitää olla skraka kireellä vääntää tässä irvistyksessä, että nyt, että nämä riskit siellä, tiedätkö, tuotot täällä, mitä me tehdään. Että oikeasti, joo, että tämä on huppia ja kaikkea muuta mielenkiintoista harrastusta, mitä nyt ikinä onkaan siihen liittyy, niin sitä me yritetään tässä jalkauttaa. Joo, ja sitten niin kun, varmaan niin kun, mielipiteet perustuu aika pitkälle taloustieteeseen, että vedetään siellä vähän niin kuin, ehkä joskus jonkun mutka suoraksi, mutta se iso kuva ei muutu siitä, se on aina täysin oikea, että siitä on turha alkaa meille urputtaa, että mehän emme ole isossa kuvassa ikinä väärässä. Joo, ja emme kestä myöskään palautetta, että älkää joo, laittako sellaista, että sille linjalle ei kannata tässä hommassa lähteä. Ei missään tapauksessa. Mut hei, tuo oli hyvä intro tähän. Ja tänään me ajateltiin ottaa härkää sarvista ja herätellä koko Suomi. Nyt on niin viimeinen hetki, 2020. Et me ollaan, tiedätkö, siellä, me ollaan vähän niin kuin cliffhangereita, me ollaan siellä kielekkeen reunalla, että irtoako se ote lopullisesti vai päästäänkö me sinne huipulle? Joo, olit sitten vasemmalla tai oikealla, niin nyt olisi kannattaisi niin kuin puhaltaa yhteen hiileen ja tehdä sellaisia asioita, jotka hyödyttää meitä kaikkia suomalaisia. Ja tässä meillä kaikilla herättäjänä on tämä kaikkein kielen päällä ollut Case Kaipola. Se me perataan läpi. Kun Mekin. 450 hengen tai työpaikan menettäminen on 450 hengelle tai ihmiselle, perheelliselle, tosi, tosi ikävä paikka. Tässä on myöskin Case Kaipolalla merkitystä, niin kun, tai se yhteiskuntakeskustelu on kuvastanut aika paljon sitä ehkä ongelmaa, mitä meillä Suomessa tällä hetkellä on. Että sen takia mekin nyt sitten tartutaan tähän. Kyllä, ja nyt katsotaan vielä, että onko tämä koronaa aiheuttama yksittäistapaus tämä Case Kaipola, vai onko tämä vaan alkusoittoa jollekin paljon suuremmalle rytinällä. Mutta ennen kuin me syöksytään tähän, niin pikku tiiseri myös siitä Visa Money-osiosta, teidän kuulijakysymyksistä, mitä te olette meille lähettänyt, #rahapodi, rahapodinuude.fi. Siellä on Marko haluaa laittaa meille positiivista palautetta. Miten voi tulla positiivista palautetta, mutta se käydään läpi siinä. Joo, sellaiset pääsee filteristä läpi kuitenkin. Ja sen jälkeen sitten tuli Lauralta semmoinen kirjan yhdistelmä, WTF, Martin, yleisindeksirahastot, onko se nyt ihan täysin out? Otetaan siihenkin kantaa. Ja Teemu oli ihan hikihatus, mietti sitä, että onko tämä totta vai tarua, Martin, tämä 7% reaalituotto. Onko semmoista tarjolla markkinoilla vai onko se paljon vähemmän? Sekin selvitäisi Visa Money-osiossa. Kyllä. Mutta nyt jos me syöksytään tähän Case Kaipolaan ja mitä tämä tarkoittaa Suomelle, niin kerrataan nämä faktat. Tosi moni on varmaan nyt kuullut Case Kaipolasta, mutta mitkä ne faktat siinä on? Että jos ne tykitetään tähän, eli tälle pieni teollisuustaajama, pitkän linjan tämmöinen paperitehdas Kaipolassa, 3 paperikonetta ja nyt UPM aikoo sen sulkea todennäköisesti yt-neuvotteluiden jälkeen ja se aiheuttaisi suoria henkilöstövaikutuksia, nämä tehtaan työntekijöillä 450, eli ketkä on ollut siellä paperitehtaalla töissä, plus kerrannaisvaikutukset siellä alueella olisi varmaan moninkertaiset. Eli iso paukku pienelle kunnalle, ja tässä on esimerkkejä männä vuosina, kun vastaavia tehtaita on suljettu, niin kyllä se aika paljon hiljentää siellä kyläraittiin. Joo, ja yhteiskuntakeskustelussa, niin sehän on mennyt sitten sille raiteelle, että UPM:n toimitusjohtaja on kirjoittanut avoimen kirjeen kaikille, että perusteluna, missä hän syyttää kaikkia muita kuin UPM:ää siitä, että miksi se joudutaan laittaa säppiin, ja sitten
pääministerimme Sanna Marin on sitä mieltä, että se pitäisi pitää pystyssä ja tota noin, niin, että se on kuulemma kannattava ja tota, siitäkin sitten on syntynyt keskustelu, mistä ihmeestä Sanna Marin on saanut sellaista tietoa, koska just Kaipolan paperikoneiden niin kuin kannattavuuslukuja ei ole julkaistu missään. Siinä on sitten herännyt kysymys, että mistä sinä tiedät, mistä sinä puhut, että joko sä puhut palturi tai sitten sulla on sisäpiiritietoa. Mm. Ja sitten, koska tämä henkilö, joka tämän kertoo, että Jussi Pesonen, UPM-toimari, tiedä on ehkä 6 miljoonaa euroa vuodessa, mikä on ihan massiivinen summa, niin että onko tässä nyt liian ahneet voimat liikkeellä, että tota, suljetaan tämmöisen pienten tämmöinen tota, tehdas, oli se kannattava tai ei, mutta siellä on kuitenkin pienipalkkaista väkeä tehtaassa ja muualla siellä töissä, ja tota, miten tämä nyt käy niinku tämmöisen oikeustajuun, että onko tämä nyt reilu tässä koronatilanteessa? Joo, ammattiyhdistysliikkeethän ehti jo laulaa UPM:n epäisänmaalliseksi, koska sulkee Kaipolan paperitehtaat, ja tota, sehän on sinänsä vähän hassua, kun ammattiyhdistysliike ei maksa veroja, ja UPM nyt sentään kontribuoi 200 miljoonaa euroa edestä. Että, niin. Ja tota, joo, UPM maksaa yhteisöveroja, eli siitä, että tekee voitollista tulosta, siitä tulee yhteisöveroja maksuun, niin yli 200 miljoonaa vuositasolla, ja se on kuulemma Suomen ykkönen tässä ainakin viimeisimpien statsien mukaan. Eli joo, meni pankkeistakin ohi, joo. Joo, että eihän pankit nyt enää mitään tuota, että UPM on Suomen ykkönen, eli sen lisäksi, että maksaa työntekijöiden palkat, yhteisöverot, plus sitten sit on seuraavana nostettu esiin nämä osingot. Mä laskeskelin nopeasti, että UPM maksanut viime vuosina noin 700 miljoonaa euroa osinkoja. Ja osinkoja saa ihan tavalliset UPM-osakkeenomistajat. Esimerkiksi sinä ja minäkin, jos me omistettaisiin UPM, työeläkeyhtiöt omistaa niitä, monet rahastot omistaa niitä. Totta kai on ulkomaisiakin osakkeenomistajia. Mutta joka tapauksessa niin näitä osinkoja on rutkasti maksettu. Kyllä. Ja tota, niitähän voi maksaa vain, jos on voitollinen yhtiö. Että joo, vaikka olisi UPM kokoinen firma ja ei tekisi mitään voittoa, niin ei tulisi yhteisöveroa, eikä varmasti tulisi osinkojakaan. Ei, ja tässä just keskustelu sitten taas on just ollut tätä, että miten voi olla, että jos nyt tekee tuollaista takot niin kuin kultaa tuolla tavalla, niin ei ihmisten niin kuin oikeustajuun mene se, että minkä ihmeen takia nyt sitten niin kuin jotain pientä paperitehdasta laitetaan säppiin, ja tätäkin me halutaan nyt tässä jaksossa nyt sitten avata näitä syitä ja taustoja, että miten tämä oikeasti menee. No lähdetäänkö me nyt käymään tätä keissiä läpi? Tässä oli ne faktat, eli me uskotaan nyt sitä, että se tehdas oli kannattamaton. Ainakin tämä korona aiheutti semmoisen shokin, että se oli kannattamaton, ja se aiheuttaa nyt se, että osa tai työntekijät sieltä saa todennäköisesti yhteyden jälkeen sitten lähteä, joko kortistoon tai saa ehkä sitten mahdollisuuden siirtyä jonnekin muulle paikkakunnalle UPM-hommiin. Toimarin lisopalkka, tulee osinkoja, yhteisöveroa maksetaan. Niin mitä tässä nyt pitäisi tehdä? No ensinnäkin mun mielestä tässä on niin kuin hyvä huomioida se, että eihän mikään yhtiö niin kuin huvin vuoksi sulje tehdasta. Eli tuolla Kaipolassa niin noin paperikoneet taisi olla jossain keskivaiheessa elinkaartaan, eli siinä nyt tulee niin kuin jo kättelyssä alaskirjauksia, eli joutuu ottaa niin sanotusti takkiin ihan siitä syystä, että sulkee sen tehtaan. Totta kai, sinähän on investoitu ja sehän on toimintakykyinen, ja nyt jos se laitetaan palasiksi ja siirretään pois sieltä, niin sehän on huono asia. Eli UPM osakkeenomistajat saa siinä hittiä, eli taseessaan jotain omaisuutta, mikä käytännössä kirjataan alas, eli se ei tuota enää yhtään mitään ja se tulee tämmöisen negatiivisena eränä tulokseen. Kyllä, ja ylipäätänsä, niin jos sinne nyt kuitenkin on satsattu, niin sehän on tarkoittanut sitä, että siinä on pyritty niin kuin aikaansaamaan niin kuin kannattavaa tekemistä. Sehän on totta kai niin, että yritysjohto ei niin kuin huvin vuoksi jotain tällaisia tehtäitä laita säppiin, vaan jos katsovat, että jollain tavalla, jollain keinoilla, jollain twiikkauksilla tai jollain uudelleen järjestelyillä saisi sen kyseisen tehtaan kannattavaksi, niin silloinhan totta kai yritysjohto
käyttää sitä keinoa mieluummin kuin laittaa sen säppiin. Koska jos laittaa säppiin, niin tulee turpaan, ja jos onnistuu pitää sen kannattavana, niin liikevaihto kasvaa ja tulosta syntyy. Et sehän on niin kuin, pitäisi olla jollain tavalla ihan täysin selvä juttu. Että toki he voivat saada jotain siitä, että ne myy ne paperikoneet jonnekin, en tiedä, siis onko se sitten jonnekin Argentiinaan tai jonnekin muualle, mutta tämä on niinku se ensimmäinen äärimmäisen tärkeä asia, mikä on hyvä niinku sisäistää, että eihän mikään yritys huvin vuoksi lopeta jotain sellaista toimintaa, johon se on satsannut kymmeniä, ehkä satoja vuosia. Eihän. No ei kuulosta siltä, että kannattaisi tehdä. Ja mitä sä oot mieltä siitä, että jos nyt Pesonen ja muu johtoryhmä alkaisi sooloilemaan sitä, että heillä olisi nyt kannattamaton tehdas tässä, ja he pitäisi sitä puoliväkisin käynnissä ja tappiota tulisi, niin mihin se johtaisi? No siis tämä on tämä toinen pointti, että tosiaan niin kuin johtohan, yritysjohto oli se sitten niin kuin tehdaslattiajohto tai keskijohto tai toimari, niin ne elää omistajiensa talutusnuorassa. Eli toki niin kuin Pesonen ylipäällikkönä niin hengittää niin kuin ylintä johtoa niskaa, mutta sitten ylijohto hengittää keskijohtoa niskaa ja sitten keskijohto hengittää niin kuin vuoropäällikön niskaan. Eli näinhän tämä menee ja siellä taustalla on omistajat. Eli jos yritysjohto ei jatkuvasti keskity siihen, että tekee mahdollisimman hyvää tulosta, niin sitten se kyseinen johto vaihtuu toiseen. Ne saa siis kenkää. Eli jos yritystä hoidetaan jollain tavalla huonosti osakkeiden omistajien mielestä, eli siellä ei saada aikaiseksi kohtuullista tuottoa tai kasvua tai mieluummin tietenkin molempia, niin se tarkoittaa tietenkin sitä, että silloin osakkeenomistajat yhtiökokouksessa päättää, että tai itse asiassa hallitus, yhtiön hallitus, jossa on osakkeenomistajien edustajat, niin antaa sille kyseiselle toimarille kenkään. Amen. Ja tarkoittaa sitä, että jos Pesonen ei sitä tehdasta sulje, niin sieltä tulisi joku uusi kaveri, joka sen sulkisi. Kyllä. Ja sen lisäksi, niin niin siltikään tämäkään ei riitä, eli se uusi kaveri pitää kannattamattomaa firmaa pystyssä ja hoitaa firmaa kannattamattomasti, niin sitten yritykseltä loppuu ennemmin tai myöhemmin rahoitus. Eli kun tulos menee huonommaksi ja huonommaksi, osakkeenomiset natisee ja vaihtaa toimareita ja yrittää kaikkeensa niin kuin hallituksen ja yhtiökokouksen kautta niin kuin vaikuttaakseen siihen, että yritys saadaan joku täysjärkeinen tyyppi niin kuin takomaan kovaa tulosta. Jos nämä toimenpiteet ei riitä tai auta, niin sitten yritykseltä ensin niin kuin alkaa osakekurssi tippumaan ja sitten oman pääoman arvo suhteessa velkaan niin huononee, siis tämä niin kuin suhdeluku huononee, eli yritys velkaantuu. Ja sitten osakekurssi tippui vielä enemmän ja sitten jossain vaiheessa niin pankit ja muut lainoittajat niin alkaa että hetkinen, että miten tässä oikein käy, te ette saa uutta rahaa nyt mihinkään uusiin investointeihin, eli se liikkumavara niin kuin kapenemistaan, kunnes sä oot niin kuin sellaisessa pakkopaidassa, missä velkojat sitten menee käräjille ja hakee yritykseen yrityssaneeraukseen. Eli siis sehän ei tapahdu niin kuin viikossa, mutta jos niin kuin, hyvin nopeastikin voi niin kuin ihan etabloitunut yritys joutua niin sanotusti liriin, niin tästähän on paljon esimerkkejä maailmalta. Nokia nyt on yksi, mutta muitakin on. Se viesti tässä on se, että jos ei niin kuin yritystä johdeta oikein, niin osakkeenomistajat tarttuu siihen. Ja jos ei osakkeenomistaja tartu siihen, että onnistu kääntää sitä kehitystä rekrytoimalla oikeanlaista väkeä sinne, niin sitten oikeanlaisen toimari sinne, niin sitten jossain vaiheessa niin velkojat tarttuu siihen ja laittaa se yrityssaneeraukseen, jolloin sieltä lähtee niin kuin tyypillisesti aina puolet kaikista työpaikoista. Joo, mä en tiedä lukuja, mutta mulla on semmoinen fiilis tästä Kaipola-keissistä, että tämä oli tulossa joka tapauksessa. Eli tämä paperi, sanomalehtipaperi, mitä tämä tehdas tuottaa, niin tämä on niin bulkkikamaa. Sen kysyntä tippuu ja korona vain joudutti tätä kehitystä.
Tämä olisi tapahtunut todennäköisesti ehkä myöhemmin tänä vuonna, ensi vuonna, tulevina vuosina, mutta tavallaan se korona oli ehkä semmoinen viimeinen vauhdittaja tähän, ja mä uskon, että yrityksen johto tietää, että korona tai ei, rokote tai ei, niin tämä ei palaudu semmoiselle leveleille, että tästä Kaipolasta saataisiin pitkässä juoksussa enää toimivaa kokonaisuutta. No ilmeisestikin tämä on heidän näkemyksensä, koska muutenhan ne ei olisi laittanut sitä säppiin. Ja tässä on niin kuin tämä oli erittäin hyvä pointti totta kai, että niin kuin, siis tosiaan niin kuin laskevan auringon toimiala, niin minkäs teet, että siinä on niin kuin turha pyristellä vastaan, että mä en tiedä, että onko jos kävelee ja lähtee kadulle katsomaan, mitä ihmiset lukee tuolla kahviloissaan, niin ennen, jos 20 vuotta sitten luettiin Hesaria tai jotain päivälehtiä, iltapäivälehtiä, niin nykyään se on kännykkä tai iPad. Elikkä, ja niitä ei tehdä paperista. Että sinänsä puuteollisuus on uusiutunut ja keksinyt kaiken näköistä uutta käyttöä puukuidulla ja se on tosi mielenkiintoista, mutta paperitehdas ei siihen taivu. Eli kun siellä on kone, joka tekee paperia, niin sitä konetta ei pysty säättämään mihinkään muuhun muotoon, että nyt sen niin alkaisi paskantaa puutiilejä tai jotain tällä komposiittitiilejä tai jotain muuta rakennusmateriaalia. Se on paperikone, se ei siitä miksikään muutu. Kyllä. Ja nyt on varmaan UPM:llä sitten, että okei, tämä kiinni, ja nyt täytyy seuraavaksi fokus johonkin uusiin kasvualueisiin, mitä ikinä niin. Ne mahtaa olla. Ja tämä kyseinen sanomalehtipaperi, niin Suomessa nyt varmasti käytetään sanomalehtipaperia, mutta ei välttämättä niin paljon, mitä tämä tehdas tuotti. Eli tämä oli kaikki vientikamaa. Jatkossahan sanomalehtipaperi joudutaan jopa tuomaan Suomeen, mikä on kyllä semmoinen ihmetyksen aihe, että mutta nyt kun sitä ei enää tarvitse viedä täällä, niin sieltä jää iso kasa raaka-ainetta johonkin seuraavaan puusta rakentuvaan juttuun, että mitä ikinä se mahtaa olla. Joo, ja tästä kun päästään helposti ihan sivuraiteelle vaikka kuinka pitkäksi aikaa, mutta että tosiaan niin paperiteollisuushan on kaataa metsistä alle 10-senttiset puut, koska niiden runkohinta on jotain euron tai kaksi. Ja heti kun se on yli 10 senttiä, niin sen lähtee se puun rungon hinta nousemaan ihan eksponentiaalisesti. Ja jos sulla on joku tuollainen yli 30 senttiä paksu puu, niin sen rungon hinta on jo jossain 50-60. Ja tässä on viime aikoina Suomessa käyty iso keskustelu tästä jatkuvan kasvatuksen menetelmästä, eli kasvatetaan metsää sillä tavalla, että se näyttää metsältä, että ei tehdä niitä avohakkuita, mitä nämä paperitehtaat on harrastanut. Ja et siinä mielessä niin tällainen sivukaneetti, niin tämä paperituotannon pieneneminen Suomessa, niin se voi olla hyvä asia metsille. Mutta pysytään aiheessa. Jos tässä oli tämä ensimmäinen tämän Case Kaipolan ympäriltä, että kukaan nyt ei ensinnäkään sulle tehdä sitä huvikseen. Sitten johtajalla omistajan talutusnuorassa, osakkeen omistajat, jotka istuvat sen pääoman päällä, niin tosiaan valitsee, kuka sitä firmaa johtaa, ja se on ne tyytyväisiä, ne laittaa johdon vaihtoon. Sitten lisäksi, ja silloin voi tulla sellainen fiilis, että nämä äveriäät, rikkaat, jotka voivat sijoittaa osakkeisiin ja rahoittaa, tai sijoittaa omaan pääomaan, niin ne on pahoja. Niin täytyy muistaa sitten tämä kolmas pointti, että pääoma on maailmassa rajallisesti. Eli tarkoittaa sitä, että kaikkiin ihmiskunnan hulluihin projekteihin ei löydy rahaa, jotta sitä voisi lähteä toteuttamaan. Mitä ihmettä? Viime jaksossa me puhuttiin, että nyt on rahaa tarjolla niin paljon kuin halutaan vaan. Niin onko sitä oikeasti nyt rajallinen määrä? No siis jopa siis siinä mielessä niin on rajallinen määrä, että varmaan jossain vaiheessa, jos EKP nyt niin kuin satakertaistaan tämän nykyisen määrällisen elvytyksen, niin tulee jonkunnäköinen raja vastaan, mutta nyt kun puhutaan omasta pääomasta, eli se pääoma, joka saa jotain jostain projektista tai firmasta vasta sitten, kun ensin velkojen velvoitteet on maksettu pois, ensin niin kuin palkat ja verot ja sitten vielä velkojat, niin tätä omaa pääomaa on rajallisesti, eli olit sitten kuukausisäästäjä tai Jeff Bezos tai joku muu gajillionööri, niin tyypillisesti sä haluat sijoittaa sen, ne sun rahat johonkin, joka tuottaa
mahdollisimman hyvin, eikö niin? En tiedä, onko kuulijoiden seassa niin kuin jokunen kuukausisäästäjä, niin eihän kukaan nyt halua säästää niitä omia kuukausittaisia pieniä eriä johonkin huonoon sijoituskohteeseen. Ja se, että jos sijoittaa ja säästää niin kuin osakerahastojen kautta, niin ei se sitä kuviota muuta millään tavalla, koska osakerahastot sitten taas omasta osaltaan niin sijoittaa osakkeisiin, jotka on siis yrityksiä. Ja mieluummin haluaisi välttää huonoja yrityksiä ja sijoittaa hyviin yrityksiin. Eli koska sitä pääomaa on rajallisesti, niin sitä osakepääomaa ei riitä kaikkiin projekteihin, mitä maailmasta löytyy. Okei, pois lukeen niin kuin hyvän tekeväisyys. Ja sen takia niin kaikki ne, joilla on pieniä puroja tai isoja klenttejä sijoittaa, niin ne lähtökohtaisesti haluaa laittaa ja ohjaa ne rahat johonkin järkevään. Niin, yrität sä nyt kertoa tässä, että firman johto, niillä on iso Excel, missä on kaiken näköisiä projektiideoita listattuna siihen. He tutkii sitä, että Mitä seuraavaksi tekisi sillä rahalla, mihin sen sijoittaisi, mistä sille saa niin kuin parhaan tuoton, mitkä on se toimintaympäristö tietyssä maassa, onko monta muutakin maata, mihin tämän sijoituksen voisi tehdä, mitkä on kaikki nämä oheiskustannukset, verot, kuljetuskustannukset, infrat, YMS, mitä ikinä niin kuin se firma kohtaisi tässä näissä projekteissa, ja pyörittää tämmöistä isoa projektimatriisia, koko ajan miettii, että missä sen pääoman saisi parhaiten tuottamaan? Kyllä, tuo oli erittäin hyvä tarkennus, juuri näin. Ja silloin sieltä varjeltaan sellaisia projekteja, joissa se pääoman tuotto on parempi kuin yrityksellä keskimäärin. Ja olkoon vaikka niin kuin yritys niin kuin lähtökohtaisesti ehkä nyt sitten ottaa lainaa tällaisten yksittäisten projektien rahoittamiseen, niin jossain määrin niin tämä käy käsi kädessä sitten oman pääomankin kanssa, että jos on jotain isoja projekteja, niin sitten joutuu ottaa osakepääomaa tai omaa pääomaa, eli tehdä osakeanti, YM. Nämä on kaikki niin kuin linkattu toisiinsa. Ja joka tapauksessa niin se pointti on se, että sitä omaa pääomaa ei pidä tuhlata. Eli siis jos otetaan nyt vaikka toi Neuvostoliitto tuosta niin kuin esimerkkinä, niin siinä kun keskusjohteisesti tehdään sijoituspäätöksiä, eli rahoitetaan projekteja muiden kuin kannattavuus silmälasit päässä, muista syistä kuin kannattavuudesta, niin eihän siinä hyvin mene. Ja se on oikeastaan hirveän epäoikeudenmukaista, niin kuin jolla niin kuin ihan vettäisin keskiverto suomalaisen niin kuin oikeustajunkin kannalta, että minkä ihmeen takia joku, jolla on niin kuin joku parempi projekti, joka työllistäisi enemmän ja se on, jolla on parhaimmat menestymisen edellytykset, niin miksi ei saa rahoitusta, kun joku tuhoon tuomittu tällainen elvistelyprojekti saa sen rahoituksen. Eli joku yksinvaltias haluaa ilman julmattoman ison linnan itselleen, niin se saa rahoitusta, mutta tällainen keksijätiimi, joka on keksinyt fuusioenergian, ratkaissut sen, jolloin energia riittäisi koko ihmiskunnalle se hamaa tulevaisuuteen, niin se ei saa rahoitusta. Eihän siinä ole niin kuin mitään järkeä. Eli se on ihan perusteltua, että se pääoma valitsee sellaisia sijoituskohteita, josta se saa koko ajan yrittää löytää niitä sijoituskohteita, joista se saa mahdollisimman hyvää tuottoa. Ja että tätä niin kuin periaatteessa kyseenalaistetaan koko ajan ja koko ajan yritetään parantaa sitä, että minne se rahan pitäisi mennä. Ja yksittäiset valtiot, ne tappelee verissä päin näistä yritysten investoinneista. Jokainen maa haluaa, että se investointi tulisi heidän maahansa, koska se tietää sitä, että sinne tulisi oikeasti niitä investoitavia euroja, se työllistäisi siellä välillisesti, kun jotain rakennetaan, se työllistä sen jälkeen, kun operaatiot olisi käynnissä siellä, se toisi näitä yhteisöverotuloja, se toisi palkkatuloja, se toisi mahdollisesti vientituloja. Siis tämä on oikeasti, niin kuin, se ei ole enää sillä tavalla, että yritys vähän katselee, että mihin mennä ja yrittää saada sitten näitä valtioita käännettyä omalle puolelle, vaan siis oikeasti nämä valtiot on ne driverit tässä, jotka tekee niitä toimintaedellytyksiä näille yrityksille. Tulkaa tänne, meillä on hyviä hommat. Kertokaa, mitä te tarvitte, työntekijöitä, koulutettuja semmoisia, jotain tukiaisia, ihan mitä vaan. Me järjestetään, kunhan te investoitte tänne.
Joo, ja niinhän se totta kai pitää ollakin taas kerran, koska jos nyt miettii, että joku, että Suomeen tulee, no nyt mä en itse asiassa suoralta kädeltä muista, mutta sanotaan, kun leikitään näin, että Suomeen tehdään niin kuin jonkun miljardin edestä ulkomaalta tulee sijoituksia Suomeen, niin, jos sen pystyy nostamaan 100 miljardin, niin ymmärtää, että silloin siellä on 100 miljardin investointi niin kuin tekeillä tai niin kuin rypäsinvestointeja, ja jos se on niin kuin 100 miljardia sen 1 miljardin sijaan, niin, jos tällaiselle projektille on tyypillisesti jokunainen 8-10% tuottovaatimus, niin sehän ymmärtää, että se sitten myöskin kannattaa ihan eri tavalla, ja siellä yhteisöveroja saa niin kuin ihan julmaton määrä, ja se työllistää ja kaikkea mahdollista tällaista. Ja kun yksi iso sijoitus tulee ja tehdään, niin sitten muitakin seuraa helposti perässä. Ja, näitä sijoituksia totta kai sitten ulkomaalaiset yritykset pohtii just siltä kannalta, että mihin meidän kannattaa lähteä toteuttamaan tätä yhtä projektia. Kannattaako tämä tehdä Yhdysvalloissa? Kannattaako Yhdysvaltoihin sijoittaa Teslan Gigafactory, vai kannattaako se laittaa Aasiaan vai tuonne keskelle Afrikkaan? Vaiko Suomeen, ja siihen kaikkeen vaikuttaa kaikki nämä edellä mainitut asiat, niin kuin veroasteet, infrastruktuurit, tieyhteydet, maantieteellinen läheisyys, raaka-aineiden saanti, työvoiman saanti, niin kuin vakaa, luotettava niin kuin poliittinen tahtotila, kaikki mahdolliset tällaiset asiat. Ja jos tässä nyt sitten niin kuin lähdetään sille linjalle, että ollaan jotenkin niin kuin anttikorpparisteja ja vihataan niin kuin periaatteestaan kaikkia yrityksiä maailmassa, niin silloin Suomesta loppuu työt. Ja mä en, tässä on niin kuin ehkä sellainen asia, joka ei, niin kuin, siis on varmaan joku viisas, joka osaa tämän vääntää mulle rautalangasta, mutta mä en ole koskaan, tätä yhtä asiaa mä en ole koskaan oikein ymmärtänyt. Et keskimäärin ne, jotka on niin kuin keskeltä vasemmalla poliittisessa kentässä, niin niillä on niin kuin, noin karkeasti, niin on niin kuin periaatteessa ainakin puolueohjelmissa, niin puhutaan siitä, että halutaan pitää hyvinvointiyhteiskunnan taso korkealla ja pitää huolta heikommista. Ja mä oon niin ihan samaa mieltä, se on tosi hyvä juttu, mutta se maksaa. Jotta näistä niin kuin, näitä puoluetavoitteita voisi niin kuin oikeasti toteuttaa, niin se tarkoittaa sitä, että meidän pitää valtiona saada tuloja jostain. No, ne tulot tulee haastumirkiseen työssä käyviltä ihmisiltä ja niitä työllistäviltä yrityksiltä. Niin se vaan on. Et sen takia mä en ymmärrä ylipäätänsä tätä niin kuin yhteiskuntakeskustelua siltä kannalta, että pitäisi olla kaikkien poliittisten värien ja ideologien intressissä yrittää vääntää Suomesta se niin kuin yritysparkki numero 1 maailmassa, koska tosiaan yritykset elävät kansainvälisessä kilpailussa. Et se on niinku hassua, kun jotenkin kuvitellaan, että yritykset on panttivankeja Suomessa. Et siis ihan jokainen niin kun siis vievä yritys niin kilpailee koko muun maailman kanssa, ja siinä on tietty ongelma, että jos on joku tällainen tuotanto, joka vaatii hirveästi käsipareja, niin sille ei kyllä suomalaisessa pärjää millään tavalla, koska niin kun, niitä löytyy jostain muualta aivan hirveästi. Joo, joten se kännykän valmistuksen silloin 20 vuotta sitten, se näki, että sä elävä Erkkikin, että ei täällä enää yhtään mihinkään, se oli vaan ajan kysymys silloin. Niin. Mut hei, tämä oli oikeastaan hyvä, että tämä Case Kaipola tuli, koska nyt tämä on niinku herätys koko Suomelle, että Suomi, nyt on viimeinen hetki oikeasti niinku herätä. Ja nyt jos puhutaan tästä tuottavuudesta, tämä oli ihan selvä homma, että tämä tavallaan oli osa syy, mikä johti tähän Case Kaipola, ja tulee johtaa myös Suomessa kaiken näköisiin muihin juttuihin, jos sille nyt ei ruveta tekemään mitään. Me ollaan päätetty, että me ollaan eurossa, ja silloin kun me ollaan eurossa, europelin säännöt on semmoiset, että mitä devalvaatiota ei ole. Ennen metsäteollisuudessa tehtiin se devalvaatio, saatiin sitten taas niinku hengähtää seuraat 5 tai 10 vuotta. Niin, nyt eli sitä, alennettiin niin, markan hintaa, niin, arvoa suhteessa. Niin se tarkoitti, että tuontimersu hinta nousi, mutta ne vientituotteiden hinnat laski, ja ne oli sen takia kilpailukykyisiä. Nytten Suomen tuottavuus on
sakannut pitkän aikaa jo, ja tämä ei ole eurossa hyväksyttävää. Se tarkoittaa sitä, että meitä lähtee pikkuhiljaa ne yritykset pois, ja nyt sillä on niin kuin tehtävä jotakin. Ja mitä tälle voidaan tehdä? Niin tälle pitäisi nyt tehdä semmoinen niin kuin ennustettava toimintaympäristö. Niin se saataisiin aikaa pitkällä ja laajalla tämmöisellä niin kuin yhteiskuntasopimuksella. Et ihan sama millä nimellä tätä kerrotaan, mutta se tarkoittaa sitä, että työntekijäjärjestöt, palkansaajat ja hallitus, eduskunta, kaikki yhdessä laatisi semmoisen pitkän linjan toimintasopimuksen, sanotaan 5-10 vuotta, mieluummin lähelle 10 vuotta, oikeasti, millä kuka tahansa, joka haluaisi investoida Suomeen, niin tietäisi, mitä täällä tulisi tapahtumaan. Se olisi tietysti semmoinen oikea, tämä trendisana, tiekartta. Sanotaan, että se on vaikka tiekartta tähän hommaan, niin joo, siitä me tiedettäisiin se. Se tarkoittaisi esimerkiksi seuraavia juttuja. Bruttopalkkoja Suomessa ei pystytä varmasti laskemaan, vaikka sitä pitäisi tehdä, jotta tuottavuutta saataisiin ylös, koska siitä tulisi mellakka. Mä olen ihan varma, että jos nyt oikeasti niin kuin tehtäisiin joku kiky kakkonen, kiky vitonen, millä tämmöistä lähdettäisiin tekemään, niin se ei tulisi onnistumaan. Samoin työnantajalle, se on bruttopalkka plus kaikki nämä sivukulut, mitä työnantaja joutuu maksaa, niin se on se työn hinta, eli millä oikeasti se työntekijän täällä hommissa. Niin, ja tässä on niin kuin hyvä muistuttaa just siitä, että siitä työn hinnasta niin 25% on eläkemaksuja, ja sitten siihen tulee vielä työnottajalle, työntekijälle maksettavasta palkasta, niin sitten vielä sivukulut verot päälle. Mm. Että niin. Et siitä palkastahan jää reilusti alle puolet niin kuin keskiverto palkansaajalle käteen. Niin. No se, mitä tässä pitäisi tehdä, niin totta kai tulee inflaatiota. Eli vaikka Italiasta, kun tuodaan omenoita tänne, niin niiden hinta vaan nousee vuosi vuodelta pikkusen. Sitä ei maha mitään, että se inflaatio tulee, kun me ei kaikkea täällä Suomessa tuoteta. Mutta tämä inflaatio on sen työn tuottavuuden kasvun verran. Meidän pitäisi laskea tätä verorasitusta, jotta nettopalkka, se kasvaisi. Eli se bruttopalkan ja nettopalkan erotus, siellä on välissä kaiken näköisiä eriä. Se tarkoittaa sitä esimerkiksi, että veroaste, eli mikä on verokortissa tämä prosentti, millä sua verotetaan, se sisältää kaiken näköisiä eriä. Siellä on muun muassa kunnallisveroa, valtionveroa, kirkollisveroa ja työttömyysvakuutusmaksuja, tämän tyyppisiä maksuja. Niin sitä pitäisi saada hivutettua alas, jotta se nettopalkka nousisi, bruttopalkka pysyisi ennallaan, ja sitä kautta Suomeen oikeasti saataisiin sitä tuottavuutta. Se tarkoittaisi pitkässä juoksussa myös sitä, että eläkekulut, tämä massiivinen potti, 25% bruttopalkasta, sitä pitää lähteä hivuttaa alaspäin, eikä ylöspäin, niin kuin on viime aikoina puhuttu, että jes, nostetaan vähän prosentteja tästä, niin kyllä homma hoituu. Alvit. Suomessa on alvi. Ei se Ruotsin nähden ole korkealla, mutta moneen muuhun nähden se on korkealla, missä tätä kansainvälistä kilpailua on. Saksakin korona-aikaa alensi alvii rutkasti. Se tarkoittaa sitä, että jos täällä pitää olla kovat palkat, jotta sitten sillä käteenjäävällä rahalla sä saat ostettua niitä parturipalveluita, ruokakaupassa käytyy, tämän tyyppisiä juttuja. Pitää lähteä sillä linjalle, että sitä alviikin saadaan painettua alaspäin. Sitten niin on mietitty paljon jotain lisäveroja. Bensa, kiinteistö, tämän tyyppisiä, nehän söi sitä nettopalkkaa. Ja taas pitäisi puhaltaa sitä bruttopalkkaa ylöspäin, joka taas tulisi meistä tuottavuutta pois ja aiheuttaisi painetta tässä kansainvälisessä kilpailussa. Niin ei siihen suuntaan. Eli näiden, tässä pitäisi oikeasti, tämä europeli, tämä on tosi vaikea peli. Ja siihen suuntaan ollaan menty niin pitkään, että Suomessa niin paperityöntekijän hinta on 30% korkeampi kuin saksalaisen paperityöntekijän hinta. Ja se ei tarkoita sitä, että välttämättä tämä suomalainen paperityöntekijä elää jotenkin leveämmin kuin saksalainen. Todennäköisesti ei, koska tässä on kaikennäköisiä niin kuin palkkaa, tai siis nettopalkkaa vähentävät niin kuin erät, kuin just nämä, mitkä sä mainitsit tässä. Ja tämä nyt oikeastaan tarkoittaa, että pitäisi puhua julkisesti siitä, että ei korotettaisi bruttopalkkoja, vaan pitäisi saada 1-2% joka vuosi pois tästä kulupuolesta, jotta se nettopalkka kasvaisi. Ja se tarkoittaa sitä, että sun elintaso pysyy ennallaan. Sä saat ne samat tavarat tänä vuonna ja seuraavana vuonna. Sä tarvitset siihen vähän lisää nettopalkkaa. Ja ne kaikki ne välissä olevat erät, mitkä on brutto- ja nettopalkan välissä, niitä pitäisi saada pienennettyä. No sitten
kuka tämän koko lystin maksaa, että miten tässä tätä europeliä pelataan, miten me saadaan oikeasti niin kuin tehtyä näitä muutoksia, jotta taas mahdollista, niin valtio on haettava kulusäästöjä näillä rakenteellisilla muutoksilla. Ja nämä rakenteelliset muutokset, nämä on isoja leikkauksia kaiken näköiseen julkishallintoon, jotta tämä alennukset olisi mahdollista. Meidän pitäisi saada niin kuin turbovauhti digitalisaation. Nyt kun me ei enää esimerkiksi tehdä sanomalehtipaperia kohta, koska Kaipolassa se vikat myllyt menee kiinni, niin minkä takia me jaetaan postia sanomalehtiä täällä Suomessa? Nyt pistettäisiin nekin tietysti leikkuriin. Ei tarvitsisi tietysti jakaa jollain syrjäseudulla postia, kun kaikki tulisi digitaalisesti ne sanomalehti esimerkiksi siellä. Hyvä esimerkki siitä, että kuka tahansa sen jälkeen voisi valita, mikä on se sun lehti. Ei se tarvitse olla Hesari. Jos et sä tykkää siitä, miten Hesarissa kirjoitetaan asioita, niin sä voit ottaa jonkun pikkupaikkakunnan lehden ja katsoa, miten se raportoi näistä jutuista. Ja postia voi jakaa kerran viikossa aikakauslehdet ja laskut. Ja saisi ihan hyvin toimimaan. Minkä takia se turhaan se niin kuin kottero pyörii tuolla syrjäkylillä, kun ei siis kenellekään tule enää merkittäviä määriä postia. Joo, mä haluaisin tarttua nopeasti tuohon julkishallinnon niin kuin tehostamiseen, koska siitä on puhuttu aikaisemmin, eli nyt tässä esitin, so far sä esitit kaksi asiaa. Yksi on se, että julkishallinnon tehokkuutta, tuottavuutta nostetaan sillä, että niin kuin, et tehostetaan sitä tekemistä. Mä en tosiaan suoralta kädeltä tiedä, että missä on niin kuin ne suurimmat pullonkaulat. Osa niin kuin julkishallinnosta niin kuin toimii äärimmäisen tehokkaasti jopa, olen kuullut minulta viisaammilta. Mutta siis lähtökohtaisesti kysehän on just siitä, että yrityksissä kun koko ajan joutuu taistelemaan sen eteen, että tekee mahdollisimman hyvää tulosta, niin se on niin kuin kahden kauppa. Se on niin kuin, liikevaihdon kasvattaminen ja sitten kulujen minimoiminen. Ja siitä välistä syntyy sitten se voitto. Julkishallinnossa kun ei ole tällaista puristusta, tuosta joka paikassa, niin se olisi niin kuin maalikon mielestä ihan niin kuin, siis suuri epäilyksen kohde, että pyöriköhän se julkishallinto oikeasti joka paikassa niin tehokkaasti kuin se voi. Ja mä pahoin pelkään, että koska sellaista niin kuin porkkanaa sille, että sen pitäisi pyöriä tehokkaasti ei ole, niin se voi olla, että siellä on vähän niin kuin läskiä jossain rivien välissä. Mä sanon, että läskiä on todella paljon siellä, että jos sä menet mihin tahansa esimerkiksi terveyskeskukseen, se on järjetön pytinki, se käytäville ei tapahdu niin kuin yhtään mitään. Mm. Ja esimerkkinä siitä sitten, että tämä paperipyörittelystä, niin Suomessa pitäisi siirtyä siihen, että tämmöistä käsinkirjoitettua allekirjoitusta ei tarvitsisi enää yhtään missään. Se pitäisi saada niin kuin johdennuorana hoidettua jollain muulla tavalla digitalisaation voimia. Niin se jo itsessään niin kuin suuntaisi näitä resursseja johonkin toisen tyyppiseen tekemiseen. Joo, mutta se, mitä mä just tässä olin sanomassa, että niin kuin osittain niin kuin se, että tehostaa olemassa olevaa, mutta sitten se, että investoi tähän niin kuin uuteen, eli tähän, mitä digitalisaatio just on, eli niin kuin siirretään tekemistä sellaiseen muotoon, missä se tuottavuus on ihan eri niin kuin sfääreissä. Ja tästähän puhuttiin, oliko se edellisessä jaksossa missä, että niin kuin investoinnit tällaiseen tuottavuuden kasvattamiseen, niin siihen pitäisi ottaa niin paljon rahaa kuin EKP:n seinästä irti lähtee. Et siis mä en, niin kuin, muut EU-maat velkaantuu tässä täyttä häkkää ja tämä sirkus loppuu siihen, että ne ei koskaan maksa niitä rahoja takaisin. Ainoa tapa niin kuin hedgeata itseään tässä maailmassa on se, että ottaa myös itse aivan julmattomat isot velat itselleen, mutta sen sijaan, että ne ohjataan sitten kaiken näköiseen niin kuin korkeiden kulujen, niin kuin juoksevien kulujen kattamiseen, niin laitetaan ja investoidaan johonkin sellaiseen, joka parantaa Suomen kilpailukykyä going forward. Mm. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että tässä ei eletä niin kuin velaksi, vaan tässä investoidaan tulevaisuuteen. Se on niin kuin vissi ero, että velka ei itsessään ole paha asia, kunhan se ei mene niin kuin juoksevien kulujen maksamiseen, vaan jos sitä investoidaan johonkin, jonka tiedetään olevan äärimmäisen kannattavaa. Just näin, hei. Eli tavallaan, että hallituksen ykkösprioksi pitäisi saada, että Suomen pitäisi saada houkuteltua niitä megainvestointeja, koska ei me voida raapia sieltä seinästä pelkkää velkarahaa itse ja tehdä niitä. Eli silloin, kun saadaan valtio,
kunnat, yksityiset yritykset mukaan houkuttelemaan näitä megainvestointeja. Meillä on monta ministeriä tekisi hommia näiden eteen. Tavallaan kunnat helpottaa sitä, että jos jes tulkaa niin kuin tänne, me pistetään fasiliteetit täällä kondikseen. Sitten yhdessä katsottaisiin, että mistä löytyisi tuota työntekijät ja kaikki tämmöinen. Että, siis niin kuin, että se olisi helppoa. Ja sitä tämmöisen korkean tuottavuuden töitä, niin näitähän me tänne tarvittaisiin. Ja sitten nämä työttömät, eläkeläiset, työttömät töihin ja eläkeläisille insentiivit tulla mukaan näihin talkoisiin. He voisivat hyvin tehdä tämmöistä pientä lisätuloa eläkkeen lisäksi, kun on niin kuin paljon puhuttu siitä, niin että on työelämä on nykyisin semmoista repaleista, että tarvittaisiin niin kuin 1-2 tuntia tuolla kerran päivässä ja toisessa paikkaa jotain muuta, niin oikeasti niin tehtäisiin sillä tavalla, että heillä olisi insentiivit tehdä tätä. He olisivat sellainen joustava resurssi siihen, koska kukaan ei pysty niin kuin täyspäiväisesti sillä elämään, mutta eläkeläisille se olisi niin kuin hyvä lisätienesti, jos ne pystyisi tulla jeesamaan. Ja kyllä. Sitten, miksi Suomi tekisi tätä? Niin totta kai tämä yhteiskuntasopimuksen vähän niin kuin vastapalvelukseksi nämä yritykset lupaisi tehdä massiiviset tuotekehitysinvestoinnit tämän tuottavuuden kasvattamiseksi. Eli siitä kun tehdään se ohjenuora, millä tästä Suomea ohjataan eteenpäin, että saadaan sitä tuottavuutta ylös, tuotekehitystä ja sitä kautta niitä uusia innovaatioita voidaan investoida uusiin prosesseihin, laitoksiin, tehtaisiin, YMS, saada uusia tuotteita, niin yritykset tulee mukaan tähän talkoisiin, koska eihän valtion kannata mitään tehdä, jos ei he saa mitään vastapalveluista yrityksiltä. No joo, ei, paitsi että onhan se nyt selvää, että jos niitä yrityksiä vaan tulee tänne paljon tekemään, niin täällä on riittää töitä meille ja kaikille muillekin, että ja siitä yhteiskuntaverona sitten niin kuin on millä maksaa hyvinvointiyhteiskuntaa, että siinä mielessä niin sekin jo sinänsä riittää, että se on niin kuin mun mielestä hyvä huomio, että kunhan täällä vaan nyt olisi kaikki maailman Teslat ja Amazonit ja kaikki Googlet ja muut, niin mieti nyt, mikä tilanne meillä olisi. Miksi ne ei tuu? No, meillä on tasan yksi huono puoli Suomessa, ja se on se, että me niin sanotusti ollaan saari jossain EU:n pohjoisnurkassa, ja siihen ne niin kuin huonot jutut sitten loppukin. Sitten niin täällä on niin kuin, siis sosiaaliturva ja huippuluokkaa ja turvallisuuskadossa on huippuluokkaa ja tietotaitoa on huippuluokkaa ja YM. Et siinä mielessä niin tämä ei pitäisi niin kuin olla mikään niin kuin jenkkijuttu niin kuin toteuttaa. Tuottavuudesta, niin vielä niin kuin pari sanaa siitä, että tuottavuus, niin kuin tuottavuuden kasvu on niin kuin mä nyt olen jankuttanut varmaan muutaman jakson tässä, mutta niin kuin vaan hyvä taas vaan painottaa sitä, että se on kaiken talouskasvun, todellisen talouskasvun ytimessä. Että se, että me tehdään enemmän vähemmällä, eli vähemmän kustannuksia ja enemmän niin kuin, lisäarvoa, tuottavaa juttu, joka voidaan, joku palvelu tai palikka, joka voidaan myydä yhä kalliimmalla, niin se on niin kuin tuottavuuden kasvattamista. Ja se on niin kuin loppupeleissä, niin se on niin kuin vihreää taloutta jopa. Eli tämä pitäisi istua kuin nenä päähän tähän nykyhallitukseen agendoihin, että niin kuin yritykset tänne Suomeen saadaan yhteiskuntavero, jolla voidaan luvata ja pitää entistä parempaa huolta suomalaisista, sellaisista, joita elämä on koetellut tai jotka on tullut vanhaan ikään tai muuten vaan sairastaa jotain. Mutta avainsana oli siis tuottavuus. Ja tämä pitkä tarina tästä, kuinka tuottavuus saadaan lentoon Suomessa, se on nyt paketissa. Te voitte kommentoida #rahapodi, rahapodi@nuude.fi. Aamen. Ja sitten me hypätään Fisa Money-aiheisiin, Martin. Yes. Nyt sä olit saanut palautetta. Joo, haluatko käydä läpi, mistä on kyse? Joo, tässä tällainen viesti tuli. Hei, keväällä kun korona nyppäsi pohjatulpan irti pörssipaatista, niin uskoin siinä Häslingissä Rahapodissa tullutta Martinin neuvoa, tai Rahapodin neuvoa, että älä tee mitään. Metsäretkiäkin tuli tehtyä. Se on osoittanut rahallisesti arvokkaaksi neuvoksi. Ei tullut tehtyä myöhässä niitä heti köytyjä tappioita, joita olisi ollut vaikea kuitata edes ajan kanssa. Kiitos vaan. Nyt kokemuksellinen oppi myös jatkoon. Jee. Terveisin Marko. Joo. Tässähän
tämä on niin kuin mun mielestä hyvä palaute eletystä elämästä just siitä, että miksi ei oikeasti kannata hötkyillä, että markkinat käyttäytyy välillä niin epäjohdonmukaisesti ainakin omasta mielestä, että sä jäät sitten helposti, siinä käy just niin, että sä myyt silloin, kun se on pohjalla ja sitten sä jäät ihmettelemään, kun se kurssit nousee ja sä jäät jälkeen ja näin ollen siitä sun sijoituksen tuotto-odotuksesta, niin siitä ei voi enää odottaa, että se on se noin 7% vuodessa. Eli siis sanoimme me viisastelijat ihan mitä vaan, ja mäkin olen maalaillut tässä, että 17.9. niin rysähtää, ja toiset viisaat sanoo, että ei, että se on vasta pari vuoden kuluttua, ja kolmannet sanoo, että se tuli ja meni, että nyt noustaan seuraavat 10 vuotta. Niin pointti on se, että kukaan ei tiedä, ammattilaiset ei tiedä, maallikot ei tiedä, ja sen, mä tiedän sen, että kukaan ei tiedä ihan sen takia, että lyhyellä ja keskipitkällä aikavälillä osakemarkkinakurssien liikkeet on niin kuin sattumavaraisia. Ja koska se on näin, niin ei kannata hötkyillä, vaan tapahtuu mitä tapahtuu, niin antaa niin kuin ainakin pitkäjänteisten säästöjen olla ja ihmetellä sitä joku 30-40 vuoden kuluttua, että miten siinä kävikään. Ja hyvinhän siinä sillä yleensä on käynyt. Tai okei. No kokeillaan tämä seuraava. Laura laittoi tämmöisen kyssärin, että moikka, kuuntelin äsken Rahapodin uusimman jakson 211. Aiemmissa jaksossa on moneen kertaan kehuttu yleisindeksirahastoja. Nyt kuitenkin Martti sanoi, että on ehdottoman tärkeää, ettei ole markkinan yleisindeksirahastossa mukana. Eikös esim. Tämä Eero, Unto, Niilo, Lauri tai Sakari, Xavier, Risto, Kasi tai Nuudetin oma Suomi-indeksirahasto ole juuri näitä tuhoon tuomittuja rahastoja. Eli mitä? En ymmärrä. Saisiko nyt jotain selvennystä, Martin? What the fuck? Joo, eli tosiaan, niin koska tämä on niin kuin, siis yleisindeksirahasto on siinä mielessä huono, että jos uskoo siihen, että seuraavat 10 vuotta maailmantalous on todella kuralla. Tai ylipäätään se seuraavat 20 vuotta tai mitä ikinä. Se heijastuu totta kai yleisindekseihin. Ja nyt sitten, niin jos on sellainen näkemys, niin kuin mulla on, että tässä mennään tosi, tosi pahaa kohti, niin silloin on niin kuin, kannattaa yleisindeksien sijasta ohjata ne rahat johonkin tällaiseen kustannustehokkaaseen indeksirahastoon, joka sijoittaa yrityksiin, jotka surffailevat jonkun megatrendin aallonharjalla. Ja tässä on niin kuin kyse oikeastaan siitä, että nämä tällaiset megatrendiin kytköksissä ja tuloksessa megatrendistä hyötyvät yritykset, niin ne kestää tällaisia vaikeita aikoja huomattavasti paremmin kuin keskivertoyritykset. Ja näin ollen, koska uskon siihen, että meillä on aivan julmettoman iso pamahdus edessä johtuen niin kuin yltiökylläisestä rahoittamisesta, määrällisestä elvytyksestä ja nyt sitten sinänsä ihan perustelluista koronatukipaketeista ja näin, joka on sinänsä sitten osaltaan johtanut siihen, että luova tuho on. Tuhoa ei ole, ja meillä me jopa länsimaissa keskushallinnollista taloutta, niin tässä ympäristössä en sano, että nyt kannattaa lähteä myymään niitä jo tehtyjä sijoituksia johonkin yleisindeksirahastoihin. Mullakin niitä on, ja mä en edes muista enää, mitä niitä ne oli, koska siitä taitaa olla 10 vuotta, kun mä niitä ruotsalaisia eläkerahoja laittelin niihin, mutta tästä eteenpäin, niin mä luulen, että itse kukin hyötyisi siitä, jos painottaisi tällaisia yhtä lailla kustannustehokkaita, matalakuluisia indeksirahastoja, mutta jotka siis keskittyvät sijoittamaan sellaisiin yrityksiin, jotka hyötyvät jostain tietystä megatrendistä näin. Kuten esimerkiksi digitalisaation aallonharjalla surffaileviin yhtiöihin tai asioiden internettiä tai ihmiskunnan vanhenemista tai kestävän kehityksen periaatteita kunnioittavia yrityksiä tai muita tällaisia. No niin. Ei se Laura ollut väärässä. Sä oot rotsin kääntänyt nyt. No niin. Takin kääntäjä minä. Joo. No sitten hei vielä viimeinen kysymys. Moi Rahapori. Laitan tähän muiden kysymysten jatkoksi Seeville se
käydään väittelyä siitä, onko tuo keskimääräinen 7% vuosituotto totta vai tarua. Ja tuus Martti nyt selittää, että onko tämä 7%, se on mainittu myös tuossa Malkeli A Random Walk Down Wall Street-kirjassa, niin mihin sä itse uskot, että onko se nyt 5, 6, 7 vai jopa enemmän, vai riippuuko se markkinasta, mihin sijoittaa? No niin kuin mä tämä oikeastaan viittaan tuohon edelliseen vastaukseen, että mä uskon, että nyt että tämä on niin kuin taas mun viisastelu ja arvailu, että mä voin olla täysin väärässä, mutta näillä perusteilla, että mä jos uskoo siihen, että maailman osakemarkkinoilla on vähän hankala tulee lähitulevaisuus edessä ja lähitulevaisuus on siis seuraavat 10 vuotta, se voi olla, että just sillä jalkajaksolla nyt ei ainakaan tuohon 7% päästä, mutta Jeremy Siegelin tuottohistorian pohjalta, joka on siis 215 vuoden ajalta, niin Yhdysvallat, joka siis oli kehittyvä markkina silloin 215 vuotta sitten, ja sitten siitä tuli supermahti, niin siitä on, se on takannut keskimäärin sellaista vajaata 7% keskimääräistä vuotuista tuottoa. Suomi on viimeisen 90 vuoden aikana takonut vissiin sellaista 10% keskimääräistä vuotuista tuottoa noin hehtaariluvultaan. Ja nyt sitten, jos oikeasti haluaa varmistua siitä, että tuollainen 7% keskimääräistä vuotuista tuottoa saa, niin mä painottaisin taas näitä olemassa olevia ja tulevia niin kuin megatrendejä. Että sieltä ne nyt ainakin irtoaa. Tästä aiheesta on kirjoitettu paljon, varsin kahden blogin yhteydessä, eli Näin Suomi verottamaksi oli yksi, ja sitten Näin Suomen verottamaksi osa kaksi, niissä on avattu tätä kyseistä 7% vuotuista tuottoa, joka tuottohistoriana perustuu hyvin pitkälle tähän Jeremy Siegelin tuottotutkimukseen. Yhtä lailla niin on kirjoittanut yhden blogin myöskin parempaa tuottoa, eli laittaa googlettaa parempaa tuottoa ja Nordnet-blogi, niin sieltä tulee se ensimmäisenä päällimmäisenä, niin siinä on esimerkki tällaisesta periaatteessa yhdestä, ei voi puhua megatrendistä, mutta tällaisesta niin sanotusta smart beta-strategiasta, missä rahasto sijoittaa sellaisiin yrityksiin FAMA ja French teorioiden mukaan, että tutkimustulosten mukaan, että jotka on niin kuin price to book mielessä halpoja ja niin kuin yrityskooltaan pienempiä, niin tällaiset tuottaa paremmin kuin isot yritykset, kalliit isot yritykset pitkässä juoksussa, olkoonkin, että se matka on vähän kuoppainen. Muistaakseni siinä päästiin huomattavasti, tai siinä päästään huomattavasti parempaan keskimääräiseen vuotuisen tuottoon kuin just noin tämä 7%, ja sekin oli muistaakseni 88 vuoden ajalta, eli siinä on aika paljon näyttöä jo. Että lyhyt vastaus, niin kaikki markkinat ei tuota 7% keskimääräistä vuotuista tuottoa seuraavat 210 vuotta, se on ihan varmaa. Ja mä oon seuraavan 10 vuoden osalta huolissani näistä yleismarkkinaindekseistä, eli Helsingin pörssin yleisindeksiä tai jopa S&P 500 Jenkeissä tai jotain tällaista. Ja suosittelisin muutenkin, mutta varsinkin nyt tässä markkinahetkessä, niin tällaisia megatrendejä seuraavia rahastoja, joissa on siis, ei ole kyse mielipiteestä, vaan joissa on periaatteessa jo olemassa olevaa näyttöä siitä, että ne ryhmänä tuottaa niin sanottua keskivertomarkkinaa paremmin. Näin. No nyt kyllä meni kaupallisen yhteistyön puolelle paljon. Product placementtiin, monta blogia mainittiin tässä. Mites riippumaton toiminta tämä oikeastaan nyt onkaan sitten? Nyt tätä täytyy arvioida. Mutta ei mitään, hei, mitä nämä herätti? Hashtag rahapodi@nuude.fi. Meillä olisi tulossa pari jakson päästä tämmöinen kaveri kuin Harri Huruja. Hän kuulemma tietää asunnoista aika paljon. Joo. Ja silloin olisi tarkoitus puhua asuntosijoittamisesta. Mä itsekin tuossa kesällä kävin kuuntelemassa tämmöisen lomaosakeesittelyn. Ja voitte laittaa siitäkin palautetta, että mitä te olette itse tämmöisistä lomaosakkeista mieltä. Mm. Ja tätäkin voidaan varmaan Harrin kanssa sivuta. Kyllä.
Ja sitten totta kai, että tota, miten nyt kiinteistöt, kun korona että tota, ja talous sakkaa, että ja korot on jo alhaalla, että miten tästä eteenpäin. Mutta että, tota, siitä sitten muutaman parin jakson kuluttua enempää ja tota, tältä erää näin. Ja tota, tosiaan pistä palautetta tulemaan, mitä mieltä itse oot. Niin, ja jos oot huolestunut tuottavuudesta, laita jakso jakoon päättäjille. Katsotaan, saadaanko mitään uutta ryhtiliikettä. Noniin, moikka! Moi moi!